Kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo. EU-komission ennusteiden mukaan Suomen talous kasvaa kolmanneksi hitaimmin EU:ssa ja ensi vuonna jopa hitaimmin. Miten tämä on mahdollista? No se on kyllä valitettavan totta. Eli siis Suomi on ottanut ensinnäkin toki, totta kai ottanut hittejä koronasta, Ukrainan sodasta kiinni, mutta lähes kaikki Euroopan maat on samassa tilanteessa. Mutta meillä on vaan jäänyt, varsinkin tämän nykyhallituksen aikana, niin on jäänyt uudistukset tekemättä, jolla talouskasvua saataisiin vauhtia, jolla työllisyyttä ylöspäin, maahan investointeja ja kasvuhaluisia yrityksiä. Siitähän se tulee. Ei ole tehty riittävästi. Ja kyllä minua, niin kuin eilenkin sanoin, niin vähän hävettää se, että miten me ollaan niin paljon huonompia kuin muut. Ja kokoomus haluaa korjata tämän, jos kokoomus on ensi vaalikaudella hallituksessa. Kyllä. Meidän teema on täällä puoluekokouksessa Suomi oikealle raiteelle. Se tarkoittaa sitä, että me pysäytetään velkaantuminen ja se tehdään sillä, että me saadaan talous kestävään kasvuun. Suomalaisille töitä, yrityksille kasvuhaluja. Se on se, että me saadaan lisää tuloja, niin sillä me hoidetaan parhaita Suomen asioita. Kokoomus esittää miljardilla eurolla ansiotuloverojen kevennyksiä kaikissa tuloluokissa. Millä aikataululla ja mistä rahat? No kyllä meidän terveiset on nyt sinne hallituksen budjetti, tai itse asiassa keskustan puoluekokoukseen, jossa Saarikko on valtiovarainministeri, hieman niin kuin vihjaillut tuloveron kevennyksistä, niin se aika on nyt tässä. Meillä on ihmisillä valtava ongelma ostovoiman kanssa. Bensa kallistuu, energiahinta nousee, asuminen kallistuu, ruoka kallistuu. Kaikkein nopein ja täsmälääke olisi tähän keventää nyt verotusta. Ja kyllä, me ollaan sitä mieltä, että sen voisi tässä alkuun rahoittaa velkarahallakin, mutta että samaan aikaan hallituksen pitäisi pystyä tekemään uudistuksia, jolla saadaan lisää työtä, lisää verotuloja valtiolle. Ja sitten on vielä tämä ongelma, että on tuudittauduttu näihin nollakorkoihin ja nyt Euroopan keskuspankki nyt kertoo juuri näistä, että on tarkoitus nostaa näitä korkoja, niin mitäs tähän pitäisi ajatella? No se, että me ollaan menossa tilanteeseen, jossa meillä on matala talouskasvu valmiiksi, me nousee korot ja meillä on inflaatio. Ja tämä on todella vaikea tilanne, missä ollaan. Ja kun tässä tullaan taas siihen, että kun sitä velkaa ei loputtomasti voi ottaa. Tätä me ollaan yritetty varoittaa, että hallituksen politiikka on vaarallista. Koska jos valtiolainojen keskikorko nousee prosenttiyksiköllä, se tarkoittaa 1,5 miljardia euroa vuodessa pelkästään korkomenoja lisää. Se on esimerkiksi enemmän kuin poliisin vuotuinen budjetti. Niin ei me voida toimia näin. Velkaantuminen pitää saada taittumaan. Niin, kokoomuksen talouspolitiikka ja tavoitteet tuntuvat olevan aika kaukana tästä hallituksen politiikasta. Miten ensi vaalikaudella, jos ajatellaan, voisiko tällainen yhtälö SDP:n kanssa mitenkään toimia tuossa? Esimerkiksi Nykypäivälehden haastatteluissa viittasit noihin edellisen vaalien jälkeisiin hallitusneuvotteluihin ja näkemysero Antti Rinteen kanssa oli suuri ja että se olisi vain nyt kasvanut tämän hallituskauden aikana. Nythän pääministerinä on Sanna Marin. Miten tämä yhtälö on mahdollista tai onko mahdollista ylipäänsä? Että no ensinnäkin kyllä Suomessa mä edelleenkin lähden siitä, että kaikkien puolueiden kanssa pitää voida neuvotella ja pystyy neuvottelemaan. Ja kyllä mulla henkilökohtaisesti aikaisemmilta ajoilta hyviäkin kokemuksia sinipunayhteistyöstä. Esimerkiksi Lipposen hallitusten ajalta, jossa toimin erityisavustajana jälkimmäisessä tai paikallispolitiikasta. Pitää neuvotella, mutta kyllä se, niin kuin miten SDP tällä hetkellä suhtautuu leväperäisestikin velkaantumiseen ja velanottoon. Ja se, että jätetään yksi kerrallaan tärkeät talouden uudistukset, työllisyysuudistukset tekemättä, niin nämä pitää ratkoa. Mutta nyt enemmän kiinnitä huomioon siihen, että kokoomuksen pitää voittaa tulevat vaalit niin selkeällä valtakirjalla, että me pystymme vetämään neuvotteluja ja me pystymme mahdollisimman vahvasti vaikuttamaan tulevan hallituksen talouspolitiikan linjaan. Ja sitten neuvotellaan eri puolueiden kanssa. Ei kukaan voi yksin määritellä, miten mennään. Ei me, mutta ei myöskään SDP. Selkeä johtoasema voisi mahdollistaa myös toisenlaisia hallituskokoonpanoja. Jos ajatellaan perussuomalaisia tai keskustaa, niin voisiko yhteisymmärrys talouspolitiikasta Kyllä. löytyä heidän kanssaan paremmin? Kyllä. Taas aloitan sanomalla, että vaalit pitää ensin voittaa ja sitten ruvetaan muodostamaan hallituksia. Kaikkien kanssa pitää pystyä neuvottelemaan. Minulla ei ole mitään ongelmaa keskustella hallitusyhteistyöstä keskustan tai perussuomalaisten kanssa. Lyhyt kysymys vielä. Keskustan puoluekokouksessa Annika Saarikko väläytti tällaisia erityistalousalueita, joissa voisi saada verohelpotuksia. Mitä ajattelet näistä?
No, mä nyt oikeasti vakavasti sanoisin, että mitä jos tehtäisiin tästä koko Suomesta sellainen erityistalousalue, jossa voisi yrittää tehdä töitä, jossa palkasta jäisi enemmän käteen, jossa dynaaminen talous, jossa velkaantuminen pysäytetään. Mä en ymmärrä tällaisia viritelmiä. Koko Suomi tarvii nämä uudistukset, jolla kasvua saadaan aikaan. Hyvä. Kiitoksia koko puheenjohtaja Petteri Orpo. Kiitos.